Thank you, Tanya and Sanna as well. I think you can present your questions and comments in the chat box or opening your microphone or raising your hand. And I think you can ask them both in Finnish and in English. Tuija is asking if you used some kind of timeline tool when doing these visual representations of the learning paths. You could definitely use one. This one was just created by myself. However, I think it's entirely customizable. You can use pretty much a calendar if that's what you need or what you use on a regular basis. For me, I think this kind of visualization of a learning path is, it might be really important for the student because they can choose the things that are important to them. So the teacher won't point out like, okay, you need to pick this picture and then you need to post this reference or write this kind of text. So they have kind of ownership over their own learning path, and it makes it visual for them on how they go on, what they have achieved and what they haven't done yet, and how their path has gone up and then maybe down a bit, and they can also attach the emotional side on their learning journey map or whatever you might call it. Exactly. Yes. Well, that was the point, that if they haven't had any type of emotional reflection, then those meetings that they have with the counselors and the teachers could also work to kind of pull the thread on that and see how are they feeling, and if there's anything that could, for example, go a bit more further deep, that would have impact also on their knowledge and their learning. I would also like to thank Tanya you for this presentation. It was really interesting to hear all this, and I think our students very easily produce their answers in written form. That's the traditional way they have been used to give the answers to the assignments. So they need also our active support for using different kinds of ways to present their thinking and the learning outcomes. So it was really interesting to get ideas from your presentation to, for example, how to create some learning paths for the students. Thank you. Oh, thank you. Ja sitten mä jäin miettimään tuossa both in the CASEL framework and the sales of growth. I think I hadn't actually thought about this earlier, but when you, Tanya, when you presented the Bloom's taxonomy and then the CASEL framework, and then we had the chance to see the sales of growth framework, I feel like they are more human-based or emotional-based or affected. They consider they are more inhimillinen than the Bloom's taxonomy, that is making it is more based on the quality of the knowledge and the quality of the data the students are processing. Yeah, you're totally right. I think Bloom's taxonomy actually wasn't very much developed on the affective stage by him. Actually, I think the latest part was done by his colleagues, and it's not entirely finished. So we rarely use it. Yeah, and I think it's very used in the education field still. Yeah, and I think that because we are both designers, but coming from a bit different angle into the designing, and as it human-centered, and that's probably one of the reasons that we both have this very humane touch in our approach. Ja toi on varmaan, sori tässä kieli vähän heittelee, Joo, ihan miten toi on tosi se, mitä mä mietin, kun mä kuuntelin sitä Sanna-esitystä, että vaikka sä tulit siihen tavallaan siitä aikuisen, ehkä ammatillisen oppijan kontekstista, niin mä kuulin siinä sen, mihin me törmätään tosi usein myös aikuislukiossa ja aikuislukioisten kanssa vähän iästä riippumatta, että tavallaan niin kuin se saatetaan siihen oppimistilanteeseen tai ylipäätään opintoihin tulla tosi vahvoilla ennakkokäsityksillä. Ja Kyllä. sitten ehkä niin kuin sillä ajatuksella just, että se oppiminen on hyvin sellaista niin kuin suoraviivasta ja akateemista ja niin kuin asiat asioina tyyppistä, ja sitten se kuitenkin vaatii se hyvä niin kuin ohjaus, sekä opintojen ohjaus että myös se niin kuin aineenopettajan tarjoama oppimisen ohjaus
myös sen affektiivisen puolen huomioimisen, että jotenkin tuommoiset niin kuin heti kun niitä lähtee mallintaa, mikä sitten onkaan niin kuin se tavallaan se framework siinä tai se viitekehys, niin niitä on helppo hyödyntää myös sit ihan semmoisissa niin kuin ohjaushetkissä, vaikka apukysymyslistoina tai näin, mutta jotenkin toi tausta, tunnistan sen myös aikuislukiolaisten kanssa sen saman haasteen. Joo, ja toi taas tulee varmaan niin kuin siitä niin kuin coachaamisen taustasta, kun coachingissa usein pyritään nimenomaan purkamaan niin kuin tämmöisiä uskomuksia, joihin ollaan jumiuduttu, eikä välttämättä ole edes tiedostettu, että sulla on jonkunnäköinen uskomus esimerkiksi siitä, että minkälainen olet oppijana. Ja tämä on varmaan se niin kuin mun coaching-tausta, joka taas sit näkyy siinä mun lähestymisessä, että pyritään vapauttamaan ihmiset monenlaisista ikeistä, jotka liittyy niin kuin tämmöisiin aikanaan koettuihin ja niistä piilevänä ehkä jääneisiin asenteisiin ja ajatusmalleihin. Joo, ja toi on itse asiassa se, mihin meitä uusi opetussuunnitelmakin ohjaa, ja mä uskon, että näissä molemmissa ne oli toisiaan täydentäviä esityksiä, sekä toi niin kuin Tanja-esitys ja tämä kasvun purjeet, niin mä uskon, että tavallaan siellä lukio-opsissa, vaikka siellä ei tietysti puhuta niin kuin oppimisen muotoilusta tai tällaisesta niin kuin palvelumuotoiluideologiasta, niin musta se siellä näkyy vahvasti siellä yleisessä osassa ja siinä, että miten vaikka opintojen ohjausta kuvataan, miten oppimista kuvataan niin kuin opiskelijan aktiivisena toimintana ja miten siellä käsitellään niin kuin hyvinvointia ja laaja-alaista osaamista, jota kaikilla opiskelijoilla pitäisi olla, kun he lukiosta lähtee, niin jotenkin musta on kiva, että se myös välittyy sinne opetussuunnitelmiin. Syksyllä päästään sitten todenteolla toteuttaa niitä uusia opetussuunnitelmia. Mutta kuulostaa erinomaisen hyvältä. Ja tuota samaa sitten niille aikuisille, jotka on sen lukionsa joskus käynyt. Sitten toistan ehkä sitä, mitä jo tuossa aiemmin just puhuitte, mutta ajattelin just näihin kasvun purjeisiin, Sanna, sitä, että monen opaskirja, joka purkaa asiat palasiin, niin se on hirveän tärkeä siinä, niin kuin siinä rohkaisemisessa siinä, että uskaltaa lähteä, että kyllä tämmöinen muutos on aina pelottavaa, se on opittujen mallien ja niin kuin niistä pois oppiminen ja tuntemattomaan ehkä niin kuin astuminen osittain, niin joskus voi tapahtua, niin kuin sanoit siellä, että pakon edessä mennään ja sitten katsotaan, toimitaan ja mietitään jälkeenpäin, mitä tapahtuu, mutta että jos sitä lähtee niin kuin tekemään tietoisesti ja niin kuin miettien, niin se voi olla tosi pelottavaa. Niin tämmöinen teos on just, mikä antaa niin kuin uskoa siihen, että tämä niin kuin koostuu näistä elementeistä ja näitä kun lähdetään miettimään, niin tämä on ihan ok näin ja on ihan ok, että tämä pelottaa ja tästä pääsee eteenpäin tällä tavoin, ja kun niin kuin oppii ymmärtämään sitä tilannetta ja muutosta ja viitekehystä, niin tärkeä kirja. Hienosti osuit ytimeen. Nimenomaan on tarkoitus madaltaa sitä kynnystä ja rohkaista ihmisiä, että kuka tahansa pystyy oppimaan ja kasvamaan, ja että keinot on kyllä löydettävissä ja ne on moninaiset. Ja siinä kyllä jotenkin toi niin kuin, tavallaan tämä sen affektiivisen puolen mukaan tuominen siihen oppimiseen, kun sä lähdit liikkeelle siitä niin kuin tavallaan koulutuksellisesta eriarvostumisesta ja tavallaan, että jos me tarkastellaan vaikka sosioekonomisen aseman vaikutusta yksilön koulupolkuihin, niin se on niin kuin lisääntynyt koko ajan Suomessa se vaikutus, ja se on ollut se, mihin tavallaan peruskoulu pystyi taklaamaan siinä vaiheessa, kun peruskoulujärjestelmä tuli, ja nyt me ollaan lähdössä niin kuin väärään suuntaan takaisin, niin siinä mä uskon, että tämän tyyppisillä ratkaisuilla me pystyttäisiin pitää kiinni niistä meidän oppijoista ja tavallaan herättää heissä sitä oppimisen halua, ja sitten tietysti niin meille se haaste, että meillä paljon tapahtuu ei-reaaliaikaisessa vuorovaikutuksessa meidän opiskelijoiden kanssa. Opiskelijat tekee paljon itsenäistä työskentelyä, ohjaajat tapaa säännöllisesti opiskelijoita, opettajat antaa kyllä palautetta aina pyydettäessä, että saa sanallista palautetta omista prosesseistaan, mutta että miten pystyttäisiin viemään niin kuin osaksi sitä meidän systeemiä myös palasia näistä molemmista. Esimerkiksi mua jotenkin se kehon värittäminen tai se, mikä Tanjalla oli siinä, mä en tiedä, liittyykö se just tunteiden, missä tunteet tuntuu tai missä asiat niin kuin kehollisesti, mihin ne asettuu, niin jotenkin se tuntui kauhean hauskalta idealta ja olisi joskus ihan tarpeellista itselleenkin työntekijänä tehdä sellaista, että okei, nyt kun mä teen tiettyjä juttuja, niin mitä tunteita se herättää, missä se tuntuu ja miksi nämä niin kuin tunteet ja reaktiot viriää tietyissä tilanteissa, niin samahan se on siinä oppimisessa. Joo,
Kyllä, ja siis itse asiassa mä haastattelin aika paljon ihmisiä tuohon kirjaan, niin mä haastattelin myös tämmöistä entistä olympiatason joukkuevalmentajaa, niin hän puhuu todella paljon niin tuosta kehollisuudesta, että miten pitäisi tutkia sitä, että miltä se oppimiskokemus, niin kuin, minkälaisia reaktioita se kehossa herättää. Et ei pelkästään tunnetasossa, vaan myös kehollisella tasolla. Ja toi Tanjan kuva oli aivan loistava esimerkki siitä, että miten voisi tutkia sitä kehollista tuntemusta. Joo, täältä mä luon kytköksiä. Meillä alkoi maaliskuun alussa sellainen hyvinvointipalvelut opiskelun tukena hanke, jossa me lähdetään rakentamaan sellaista opiskelijoille sellaista opinvoimalaa, sen opiskeluhyvinvoinnin tämmöistä kokoavaa palvelua tai sivustoa, niin ei pelkästään sinne niin kuin aineen oppimiseen, mutta myös siihen tavallaan kaikki muu, mikä tapahtuu oppimisen ympärillä oppilaitoksessa. Hienoa. Onko muilla, tuleeko mieleen vielä jotain kysymyksiä tai kommentteja? Osan on pitänyt jo hypätä toisaalle keskustelun aikana. Vielä voi viime hetken kommentteja ja kysymyksiä laittaa chattiin tai ottaa äänet. Ja Silva, ole hyvä. Halusin myös kiittää. Might as well do it in English, I suppose. Thanks so much for both of you for the presentations. Very interesting. And I was thinking about, well, you guys pretty much worded out my ideas or thoughts about the presentations and how they both link to each other, and the way you both were talking about these things. It was so nicely holistic way of seeing things, and it all goes back to feelings and emotions. Really, yes, when I talk with students, often it's the emotions that make it difficult for them to continue, or and in these moments it would be very, very good if we did have some kind of a framework to work with these things with the students, in how to handle the emotions and what to do with them, and how to actually realize that it is this is what's stopping me, or this is what might help me. This was very, very interesting. And yeah, I think what you just said is key in our field. At some point, there's one of the best designers that has discussed this in the best way possible, because he says if you're standing in front of, and this is just like a regular random example, but he says if you're standing right in front of two coffee machines that are exactly and technically alike, which one would you choose? The one that your gut feeling tells you, the one that you like. So it all boils down to emotion. And you also learn what is meaningful for you. And it's meaningful because it has an emotional value, and it has linked your body and your experience and your everything. It has an emotional value. Well put, Tanya. Thank you. Thank you. Yeah. Okay, so yes, on my behalf, I think many of you have to go, but I don't know, I can stay here and discuss for 10 minutes. But thank you so much, Aki and Mia and Sanna, for this opportunity. Likewise. Yeah, you too. I sorry for the short silence. I had to write down your example. I think it was very, very good example about the feelings and their importance in our everyday life and in our learning as well. Thank you, both of you, and thank you for all the participants, and thank you very much, and thank you for the comments and questions as well. Thank you. Thank you so much for inviting us. Yes, thank you very much.